No en mä nyt tiedä, että viittitäänkö me kysyy. No ihan varmasti kysytään. Kalle olisi niinku ihan täydellinen tekemään ideinä. No, kai sitten. Oletteko te nyt ihan varmoja? No ollaan. Kalle osaisi just hyvin niinku antaa takaisin. No joo, se on kyllä ihan totta. No hyvä sitten. Kalle! Mitä te täällä kuiskitte? Kuiskittekö te musta jotain pahaa? Ei, päinvastoin. Sitä vaan, että haluaisit sä kuvata maideina. En mä edes tiedä, mikä se semmonen maidei on. No maidei on niinku sellainen, että sä voit niinku videolle kertoa sun päivästä. No, en mä tiedä. No sä olisit niinku just hyvä siinä mielessä, että sä osaisit antaa Felixille niinku takaisin. Kun yleensä se suuttuu siitä, että joku muu kuvaa maideen kuin se itse. Ai se tyhmä pikku vuonohevonen. Se pikku rääpäle ei mun ylitteni kävele. Niin just se. No antakaa se kamera sit tänne, niin mä kuvaan sen maideen. Okei, tässä. Okei, moikka vaan kaikille. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tää video on mun maidei. No hyvinhän se lähti. Hiljaa! Joo, sorry. Niin, elikkä mä olen Kalle ja nyt mä kuvaan maideina. Muista sitten tehdä jotain kiinnostavaa tässä maideis, niinku karkaa vaikka. Onko niin vaikea olla hiljaa, jos joku kuvaa maideita? No joo, sori, se oli pelkkä ehdotus. Okei, tänään on hoitopäivä, koska on sunnuntai. Niin tänään on hoitopäivää, niin mä haluaisin, että Roosa ratsastaisi mulla. Miksi sä ratsastaa jollain kämäsellä ruskalla? Anteeks vaan, mut mä en oo kämänen. No kyllä sä vähän oot. Moikka Kalle. Roosa, terve. Sun hattu tuoksuu hyvältä. Tänään mä menen sulla maastoon. Jee! Yeah. Mä en tiennytkään, että sä tykkäät mennä maastoon. Ole sinä hiljaa senkin rääpäle. Olipas tosi rumasti sanottu. Joo, kuule, se oli ihan tarkoitus. Voidaanko lähteä maastoon? Mä haluun maastoon. Mä haluan. Sä varmaan haluut maastoon, kun sä tykkäät niin paljon maastoista, niin mä käyn kysyä Annelta, että voidaanko me nyt lähteä sinne maastoon? Hyvä! Joo, Kalle, kyllä me voidaan lähteä maastoon. Mä käyn hakemassa riimun. Mikä sillä kestää? No niin, vihdoinkin. Oho, se tippuu. Ei, nyt tässä kestää liian kauan. Näin. Niin, vihdoinkin. No niin, nyt me ollaan tässä hoitopaikalla. Mä lähden hakemaan varusteita. Ja nyt toi lähti hakemaan varusteita. Ja mä oon siis Roosan oma hevonen. En sit ollenkaan kuvaa, kun mut varustetaan. Okei, no niin. Nyt mulle laitetaan suitsia, joka ei ole yhtään kivaa. Mene pois siitä kameran tieltä. Ja joo. Onko aina pakko tulla siihen kameran eteen? Mut joo. Mä haluaisin, että mentäis jotain maastoesteitä. Koska se olisi aika kivaa. Niinku... Mä tykkään mennä maastoesteitä. Mä vihaan lännen satulaa ja lännen suitsia. Mä en tykkää yhtään. Voitaisko jo lähtee? Mä vihaan lunta. Otetaan pikkasen ravia. Nää lumimaastot on kyllä niin kivoja. En sä voi tykätä. Siis oikeesti kattokaa mua. Mä kylmä. Jos multa kysytään, niin tää on hevosen kiduttamista. Mä vihaan lunta. Nyt mä sanon kyllä selvät sanat Roosalle. Hyi kylmä. Nyt kyllä lähetään. En mä enää pääse sun selkään. No mun pitää taluttaa. Nyt mua kyllä kidutettiin niin paljon, että mä aion tehdä joku unohtumattoman vitsin. Kattokaa, mä oon ihan märkä.
Nyt tulee niin unohtumaton vitsi, että kaikki tulee muistaa tän. Mitä vitsiä? Kalle! Mikä sulla on? Tulkaa auttamaan! Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Voit sä tutkii Kalle? Juu, ihan hyvin voin tässä tutkia. Otetaan sekä loimi pois. Otetaan loimi pois. Ja nyt sitten tutkitaan. Aika kylmä hänellä kyllä on. Että joo. Kyllä. Kyllä tää nyt ihan kunnossa on. Hengittääks se? No odotetaan, katsotaan. Joo, kyllä se hengittää. No mikä tää sen kaatuminen oli? Sillä saattoi olla aika kylmä, niin se kaatui. Odotetaan vaan vähän aikaa, niin se nousee. Okei, Kalle, mä laitan sulle loimen. Okei, tää meni niin täystä. Kyllä, mulla on loimi. Mä tuon sulle vielä paljon ruokaa. Tulee. Täältä tulee Kalle. Varo. Op. Op. Ja siitä. Op. Näin. Olala, mun lempiruoka. Syö ihan rauhassa, jos ees syöt. Mä en kyllä tähän kattomaan. Kalle, oota, mä tuun sinne. Mulla on niin kova nälkä. Mä tein sen. Sori, Roosa. Nälkä. Jam. Oh, lala. Mun laimi on huonosti. Noi. Jatketaan syömistä. Hyvä. No, heippa Kalle. Heippa vaan. Mut joo, mä voisin lopetella tän nyt tähän, joten kiitos kun katsoit ja nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!